chiama Oscar Tellin, il tuo vampiro corti. E come che sono corti? Le vedi corti, corti. Hai che prendo le valori e se ho fatto già tieni si i conti stai la tua le mani giustamente già ma non è andato io ho letto ho letto si tiene cose si tiene. Ho detto che te me ne ero cotaia. Ieri. Già, mi farai tenere. Noi. Ma vuoi che la lotta sta lo sia? Ora ho detto che dalla sessione mia mamma mette per la lista è molto la tutta la finata. Ora mi ho detto mi dà molto dammi un unghio se vuoi assaviare e come gliela tu lo sai se è fuori e farvi se vuole. Ripottelen tätä tussilla tätä vähän tähän, koska mä laitan kimaan viito. Mä laitan vähän tätä tussin päälle sitä. Noin. Hyvä. Näin hyvä. Hyvä, sitten mä tulin tänne. Mulla on sellaisia, sellaisia sysämuotoisia kimoja. Laitan nyt tällaisia. Ja on ihan hienoja. Oho, tuli vähän pöydälle. Sitten mä otan tästä pari ja alan laittaa niitä tänne. Eli kannattaa silleen tehdä tässä niinku. Niin kuin periaatteessa silleen, että odotatte, että nämä kuivuu. Noin, hyvä. Sitten otan
aika paljon käytetty, mutta ei se haittaa. Otatko tuommoinen? Sitten voitais laittaa limpa tällaisia. Mä laitan vaikka yksi. Tän, no, laitan kaksi. Niin. Hyvä. Täällä tulee vähän kirkasta valoa, niin ettei näe täällä paljon mitään. Tää on tää tälleita. Sitten mä niinku laitan tää palon eka tähän. Sitten mä vähän niinku olen puristamaan. No niin. Laitan vaseliseriin, mä laitan vaikka pohjalle. Ja tuohon. Milleenko? Ei nyt tullut mitään. No voi minua. Nyt tuli ehkä paljon liimaa tuohon. Mutta ei se niin haittaa, kun se kuivuu kumminkin siihen. Niin. Ei se periaatteessa. Niin mä lupasin tehdä sen videon, missä mä niinku mä laitoin siihen, että mitä toivotte kysyä multa. Niin mä teen sen videon sitten, kun on saatu yhteensä 8 kysymystä. Mutta siihen videoon te kommentoitte sitten. Tein mikään muun video. Laittakaa me omiin siihen. Sitten se on hyvä. Sitten se ei niinku. Noin. Kortti menee olla valmis, mutta ei ole vielä. Sitten mä laitan tallot. Mulla on paljon tämän värisiä ja värisiä. Laitan tollaisen. Sitten mä laitan tollaisen värisen. Oh, toi on aika pieni. Ei se haittaa. On se muu pieni. Otetaanko se vaikka tällaisia? Miettää vaikka hopea tähän. Kultainen tuohon. Noin, hyvä. Ja sitten laitetaan tällaisia. Onnea, kun sitä ei tuu kenellekään, niin mä laitan mitään erikoista tähän. Mutta tämmönen oli mun video. Moi moi! Ja nähdään seuraavassa videossa.